tietty. Satoja vuosia sitten, kun ihmiset elivät vielä metsästyskeväällä kulttuurissa, hän eli luonnon kanssa sopusoinnussa. Hän kunnioitti puita, eläimiä ja vuoden aikoja. Näillä niityillä, kankailla, soilla ja järvien rannoilla eli runsaslukuinen metsäpeurakanta. Metsäpeura oli siihen aikaan ihmisen tärkein ravinnon lähde ja sitä metsästettiin vain tarpeeseen. Peurasta ei käytetty ainoastaan lihaa, vaan sen taljasta valmistettiin vaatteita, jalkineita ja peitteitä. Sarvista ja sorkista tehtiin työkaluja tai koruja ja koristeesineitä. Syksyisin pimeän tultua valmisteltiin puinen peuran kuva, jolla kerrottiin metsän hengille ja ylisten jumalille metsästyskauden alkamisesta. Peura poltettiin hiekkarannalla uhrina metsästysonnen takamiseksi. Ja samalla kun tulesta nousivat kipunat, nousivat kohti taivasta, niiden myötä haluttiin kertoa tahdosta jatkossakin säilyttää luonnon tasapaino.
kokonainen metsästyskeräilykulttuuri oli kadonnut.
niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Näin kuuluu vanha sananlasku. Kävi hiljalleen niin, että ihmiset alkoivat ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Ajattelemattomuuttaan ihminen oli aiheuttanut luonnon monimuotoisuudelle vaikoa. Metsäpeurat olivat kadonneet, ja aikoinaan hyvä ja ravitseva ravinnon lähde oli poissa. Metsästyttä rajoitettiin kymmeniä vuosia, kun oli ymmärretty, että lähes sukupuuttoon hävinnyt metsäpeurakanta voitaisiin palauttaa, ja aikaan saatu vahinko voitaisiin korjata. Luonnonvaraisia eläimiä kaettiin suojella, ja Suomen rajan ulkopuolelle lähteneitä peurakantoja alkoi vähitellen palata. Metsän emäntä mielinkin johdatteli niitä varoista takaisin, koska hän halusi nähdä, että metsästäjät olivat oppineet, ja ettei metsäpeuroja enää metsästetä samalla tavalla kuin ennen. Metsäpeura, Rangiver, Trandus, Felicius, on nyt palannut tänne Pirkanmaalle. Niiden kanta kasvaa hiljalleen. Voimme jälleen iloita niiden katselemisesta pelloilla keväin ja syksyisin. Kesät ne viihtyvät metsässä kasvattamassa vasoillaan. Talvet ne viettävät syömällä jäkälää kangasmetsässä ja kuusikoissa. Tällä hetkellä metsäpeuroja voi nähdä seitsemisen luonnonsuojelualueella ja Lauhavuorella. Ihmisen pitää huolehtia metsän karjasta, kuten se on satoja vuosia sitten tehnyt. Luonnon kokonaisuutta, metsää, metsän eläimiä, puhdasta vettä ja ilmaa pitää suojella. Luonnon henkeä pitää suojella ja kunnioittaa, jotta muinoin valinnut tasapaino palaisi ja säilyisi. Ja nyt lopuksi poltamme tämän peuran kuvan. Se on uhri elämälle ja lahja eläimille. Viesti luonnon hengille ja taivaan ylisille, kuulle ja tähdille, jotta ne johdattaisivat luonnon itse valitsemat peurat saalistettavaksi ja ohjaisivat muut peurat hyville ravintorikkaille asuinpaikoille ympäri Suomen. Tällä uhrilla halutaan kertoa taivaan ylisille aina avaruuden ääriin saakka, miten ihminen on hyvä ja haluaa jatkossakin säilyttää luonnon tasapainon. Metsäpeura, Rangiver, Grandus, Felicius.